Avota. Hei, tervetuloa Ruokamiehen keittiöön. Tänään tehdään minun tavalla cowboy-voita. Ja siihenhän sä tarvit pehmeitä voita, yrttejä, mausteita, vähän sinappia ja tän resepti. Ei mitään muuta kuin hienonnetaan valkosipuli ja yrtit ensimmäisessä vaiheessa. Seuraavaksi joukkoon lisätään mausteita, eli chilirouhetta, savupaprikaa ja Dijon sinappia. Viimeistellään pikkusen Worcestershire kastikkeella sekä sitruunan mehulla ja tietenkin kokonaisen sitruunan kuori. Nyt kun kaikki aineet on lautasella, niin ei kun sekoitetaan vaan. Cowboy voi sopii ihan mille vaan grillattavalle ja tällä kertaa mä grillasin sen kaveriksi maissia. Vähän voita päälle, ääntä kohti, on muuten hyvä. Avota. Hei, käyhän seuraamassa meitä, niin saat lisää reseptejä ja kommentoi alle, jos oot jo testannut tätä reseptiä.